Hei ystäväni Kristuksessa. Tänään jaan noin reilu kuukausi sitten saamiani jossitteluja. Mitä sinä olet näistä mieltä? Kommentoi ihmeessä tuohon videon alle, niin jutellaan vaikka näistä asioista enemmänkin. Olisi kiva kuulla sinun ajatuksia, mitä nämä herättää. Jos Jumala on kaikkivaltias, hän voi kaiken. Jos Jumala on rakkaus, hän rakastaa. Jos Jumala on isä, hän hoitaa lapsiaan. Jos Jumala on totuus, hän ei valehtele. Jos Jumala on pyhä, hän ei siedä syntiä. Jos Jumala on tie, on mahdollista vaeltaa hänessä. Jos Jumala on rauhan Jumala, on rauha hänen tahtonsa. Jos Jumala on kiivas Jumala, hän kiivailee tahtonsa mukaisten asioiden puolesta. Jos Jumala loi ihmisen mieheksi ja naiseksi, on miehiä ja naisia. Jos Jumala tahtoo sinut lähelleen, hän kutsuu sinua. Jos Jumala kutsuu sinua, käänny ja usko ilosanoma ja vastaa hänen kutsuunsa. Jos Jumala on hyvä paimen, hänen lampaansa kuulevat hänen äänensä ja hän huolehtii niistä. Jos Jumala on antanut Israelin maan valitsemalleen kansalle, on se heidän eikä muiden. Jos Jumala on elämä, muu on kuolema. Jos Jumala on puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Jos Jumala on, etkö tahtoisi olla hänen kanssaan? Jos Jumala on viisas, hänellä on suunnitelma. Jos Jumalalla on suunnitelma, hän toivoisi sen toteutuvan. Jos Jumalassa on kaikki viisauden ja tiedon aarteet, hän voi toteuttaa suunnitelmansa muiden vastustuksesta huolimatta, ja hän jakaa näitä aarteitaan lapsilleen. Jos Jumala kutsuu meitä kuningaskunnakseen ja papeikseen, on meillä osa hänen suunnitelmassaan. Jos Jumala on luvannut opetuslapsilleen, että hän on heidän kanssaan, on hän sitä joka päivä ja joka hetki. Jos tänä päivänä kuulet hänen kutsunsa, ota se vastaan niin, ettei se jää turhaksi. Haluatko elää hänessä, hänestä